toimii varsinkin rappiolla. Antiolla on monta tonni tappiolla. Rikku räppäjä, rölli riippuvainen rikollinen. Maalipurkin kanssa on puhdistaja vihollinen. Throw up it seini, mun heini ei leikki roma teini. Onko siistimesta ilman meikin? Asiasta kukka ruukkuun ja olutta. Tommonen meininki, mutta on jo uutta. Älä usko mitä se on uskomattomuutta. Muuttaa maailmasta paljon todellisuutta. Näin toimin ja tulee toimi vastakin kieltäydyin rahastakin. Elä harha elämää, tanssi takaperin. 666-koodi Luciferin. Näin se toimii, tehdään sitä mihin pystytään. Oma seti pystyttää, vaikkei pysys pystyskään. Taskun pohjalla pari NYC-fättiä. Beltoni, Molotov ja monta lähkiä. Näin se toimii, oma kromipiissi voimii. Perinteiden puolesta vastaan lokerointiin.